Moi! Niin kuin ehkä tiedätte, niin mä itse opiskelin italiaa lähinnä kuuntelemalla ja mä opin tosi nopeasti puhumaan ja viestittelemään kavereitten kanssa. Mut kun mä aloitin työt italiaksi, mä tajusin, että mä en oikeastaan osaa kirjoittaa italiaa, koska kirjakielessä käytetään paljon sellaisia rakenteita, mitä puhekielessä ei käytetä. Ja mä tajusin, että mun täytyy alkaa lukea italiaksi. Eli samalla tavalla kuin mä opin puhumaan kuuntelemalla, niin mä opin kirjoittaa lukemalla. Ja tästä mä sain idean. Eli te löydätte varmasti tosi helposti suomenkielistä materiaalia netistä, mutta Google-kääntäjä ei välttämättä toimi aina ihan moitteettomasti, joten mä julkaisen mun Facebook-sivulla yhden esseen eli lyhyen artikkelin, jonka mä oon kirjoittanut lukiossa. Mä kirjoitin sen siis 10 vuotta sitten, joten maailma ja mun mielipiteet on vähän muuttunut, mutta näette kuitenkin siitä, minkälaisia kielikuvia ja rakenteita kirjoitetussa kielessä käytetään. Ja mä laitan siitä myös englanninkielisen käännöksen, niin ei haittaa vaikka ette ihan kaikkia ymmärräkään. Tätä kirjoitettua kieltä te nimittäin tarvitte, kun te kirjoitatte sähköpostia esimerkiksi töissä tai professorille. Puhuessa näissä tilanteissa käytetään siis täysin puhekieltä, mutta kirjoittaessa teidän täytyy käyttää kirjakieltä, koska muuten se antaa teistä jotenkin epäammattimaisen kuvan. Kavereitten ja perheen kanssa viestitellessä voitte tietenkin käyttää puhekieltä, vaikka mun täytyy sanoa, että mun äiti esimerkiksi kirjoittaa mulle aina sellaista kirjakielen ja puhekielen sekoitusta. Lopuksi vielä pari sanaa suomalaisista aakkosista. Eli ootte varmasti kaikki nähnyt aat ja oot, joissa on pisteet päällä. Ne pisteet ei ole siinä vaan huvin vuoksi, vaan ne muuttaa sen kirjaimen täysin. Eli pisteellinen a on ää ja pisteellinen o on ö. Ja koko sana siis muuttuu, jos unohatte ne pisteet. Esimerkiksi passi, pässi, kokko, kökkö tai älä ala. Sitten meillä on myös ruotsalainen o eli a, jossa on rinkula päällä, mutta suomen kielessä ei ole ainuttakaan sanaa, missä sitä kirjainta olisi. Lopuksi mä voisin sanoa vielä, että suomen kieli on siitä kiva, että on aika helppo arvata, miten joku sana kirjoitetaan, koska se kirjoitetaan samalla tavalla kuin lausutaan. Eikä esimerkiksi Ranskassa, jossa äänne o voidaan kirjoittaa tyyliin 5 eri tavalla. Mutta käykää siis lukemassa se essee ja kertokaa mulle, mitä mieltä ootte. Ensi kertaan. Moikka!